Tänään tehdään, ensin laitetaan kaalia, puolet leikattua kaalia. Ihan maun mukaisesti tehdään sipulia, munakoissa, porkkanoita, peruna, sitten paprikoita, eri värisiä, että kaunis lopputulos. No niin, valkosipulia, chiliä. Sitten laitetaan puolet. Tämä on omatekoinen tomaatti. Mitä vaan, suola mausteita, lihat pakastimesta ajossa. Joutun nyt laittamaan lihan näin, vain kyllä se sulaa. Sitten loput. Ja sitten loput. Kaikki. Noin. 1,5